surkkemi ottaa kappale. Tää tosi tommoselle malli. Samalla kun se lukee, että siirtää 0. kulmaa x-aksellisuuntaisen automaattinen suunnanotto, haetaan datapassista valmiita. Ai ei ole, että tässä voi katsoa esimerkiksi pikkulokkiin, näkee, että millä tavalla voi vaikuttaa, jos haluaa isompaa kappaleen tai ottaa sitten esimerkiksi kappaleen. Nyt jos katsoo tätä edestä päin, no, edestä päin, ei päältä päin kuin edestä päin, niin, tai just yläreunassa kiinni, siirrä sitä pikkusen, siirrän kappaletta alaspäin, tollain. Ja noin, otetaan aihio, kun on rustukki, toi on esimerkiksi kiva. Rustukkihan voi kääntää, miten pääsee haluaa kuvan uuspanaa, että se on 40 mm ylhäällä. Otetaan kone. Ja toi tossa. Nila kone kuvaruudussa. Noin. Näkyy koko kone. Katsotaan tossa. Noin. Mennään hakemaan hänestä piirteet. Ja kiikareilla todetaan täältä piirteet. Hakee ja tulee seuraava piirte, löytää ulkoreuna tason taskutasku läpi reikä. Nää koneista laiskalla päällä myös kahville, niin toteaa, että mä haluan tää järjestelmä tekemässä koneistosuunnitelma. Tällaisessa koneistosuunnitelma tässä rohitaan. Nämä sitten viimeistellään noin myös toteaa, että hyvä suunnitelma tehdään apps. Apps, eli apply, samalla kuin appsissakin, että hevosten miettiä, niillä on isompi pää. Tässä tapauksessa on tämä tietokoneen, ei surkkia mitään homma, koska sillä on isompi pää. Ja tossahan se tekee rataa kivasti. Ja siellä on nyt ruksi tulee, eli nyt on rouhittu jo 3. rouhi, tästä tulee 4. Ja tätä rataa. Siellä on jääntökoneistus menossa, joku huomaatte. Tässä se on rouhittu isommalla aukisen jääntökoneistus. Ja jäätökoneistuksen tuohon taskuun. Sitten hän siirtyy viimeistelyihin ulkoreuna. Ja nyt tulee sivuja. Sivut tuli äsken ulkoreuna, nyt tulee vissiin tuo vasemman puolen tasku. Ei tuosta nyt ota selvää, mitä se viimeisteli tuolla. Ja oikea tasku. Sitten se näyttäisi seuraavaksi olevan pisteet yksi vuorossa. Sanferin. Pisteetys. Noin. Sitten miettää toista pisteetystä. No. Kyllä se sieltä tulee noin. Ja pisteet noihin reikiin. Ja nyt näette, että tämä oikeastaan roikkuu eniten tietokoneen tehosta, eli kunnon pöytäkone.
saa vähän potkua. Tämä tukee 64-bittistä järjestelmää, eli kaikkia 64-bittistä. Eli se on vaurikas ohjelma surkea. Ja mulla on itselleen pitämä tehty nuoraan sivuvuorassa. Vielä lopussa. Nyt on sivuloinnissa. Jos tästä lähdetään liikkeelle, niin se sieltä tulee. Taso juuri sitä sen verran, siis tähän on koko kone simulointi, taskujen avaus. Ja jäntäkoneistuksen. Ja tätä rattaa. Ulkopuolella viimeistely. Sitten viimeistellään on taskut. Ja lopuksi pauttetaan pisteet. Ja reijät. Nyt jos kappaleessa ei pääse selvää, onko tämä sellainen kuin oli tarkoitus, että tätä voi verrata. Tämä vertaa suoraan tähän solidimallia, niin että täys vihreä ei ole missään koneistettavaa, että kaikki on mennyt hyvin toleranssiin. Jos tykkäät liikaa työkalun vaihtoja, niin tämä radan voi optimoida. Mä voin sanoa optimoi rata. Ja se optimoi laske uudestaan niin työkalu kerrallaansa. Radat ottaa turhat työkaluvuorot pois. Voin optimoida myöskin jollakin esimerkiksi indeksoinnin perusteella. Jos indeksointi on nopeampaa kuin työkalun vaihto, niin silloin se indeksoi pyörpöytä tai vaakakarasessa. Roikkuu koneesta, kumpi päin on, kumpi on nopeampi. Vaakakarasessa usein on kyllä indeksointi nopeampi kuin työkalun vaihto. Ja niin myöskin pystykarasessa. Nyt me ollaan optimoinnissa melko lähellä loppua ilmeisesti. Tähän tulee historia puu kaikesta tekemisestä. Ja nyt jos mennään katsoa, että mitä se oli. Missä mun kirja on tuolla. Simuloidaan. Näette, että se menee yhdellä samalla työkalulla tekee kaikki vaiheet ennen kuin vaihtaa seuraavaan. Ja nyt se tuli. Pannaan se tasojyrsittää. Sitten rouhii. Samalla terällä tekee tämän. Tekee myös seuraava tasku samalla. Ja viimeistelee ulkoreunan tällä työkalulla. Sitten vaihdetaan pienempi tappia tähän jäätökoneistukset. Sen jälkeen viimeistellään pohjaa ja reunaa. Taas pohjaa ja reunaa. Vedetään viisteet. Ja reijät. Siinäpä se täysin automaattista, käsi koskematta, vain sulkemissa. Kiitoksia.